tämä kaikki on oman yksinäistä, mutta kyllä mä täällä pärjään, että ei mulla ole niinku, jos oikein tarkasti katsoo, niin ei mulla ole täällä niinku mitään hätää. Rakastan hyvää musiikkia ja tällä hetkellä kerään materiaalia mun uuteen kirjaan ja on niin paljon niin kuin, tekemistä. Rakastan sitä elämää. Ja se tosi niin kuin, tulee kestämään aika pitkään ennen kuin saan niin kuin, kaiken materiaalin kerättyä mun uuteen kirjaani. Rakastan kirjoittamista ja kirjoittaminen, se on se tie. Minulle se on se olemassaolon tie. Tänä, siis, niin. Siis, joka päivä mä sekin kirjoitan niin kuin päiväkirjaa, mutta nämä julkiset kirjoittamiset, ne on oma asiansa. Ja hyvin se menee ja kaikki etenee ja kaikki on liikkeessä. Ihan oikeasti. Kaikki on liikkeessä. Aina on menty eteenpäin.